Kymlehden numerossa 03/2010 treeniartikkelin aiheena on olkapäiden harjoittelu. Ja olkapäät, eli tuttavallisemmin deltsit, on hyvinkin näyttävä lihasryhmä ja kuuluu näihin yläkropan maineikkaisiin show-lihaksiin, joita sitten moni pumppailee ihan pelkästään ja unohtaa koko muun kropan sattuneista syistä. Mutta jos käsitellään tätä niin kuin tehokasta olkapääharjoittelua ja miten saadaan rakennettua näyttävät hartiat kautta olkapäät, niin siinä tulee muistaa tällainen asia, että vaikka tämä olkapääkompleksi nyt mielletään niin kuin yhdeksi lihasryhmäksi, niin funktionsa puolesta se koostuu useista eri lohkoista, jotka käytännössä voidaan jakaa kolmeen eri alueeseen, eli olkapään etulohko, sivulohkot ja sitten takalohkot. Ja näillä on kaikilla kolmella alueella on vähän omat tehtävänsä, joita kaikkia pitäisi sitten myös treenata pikkasen erilaisilla liikkeillä. Etulohkoille, joka on yleensä tämä dominoiva lohko näistä, niin on myös olemassa kaiken näköisiä eristäviä etuvipunostoja, mutta ne on vähän turhia siinä mielessä, että yleensä nämä etuolkapäät saa enemmän kuin riittävästi rasitusta jo niin kuin raskaista punnerusliikkeistä. Erityisesti pystypunnerukset on erittäin tehokkaita etuolkapään ja myös jossain määrin sivuolkapään kehittäjiä. Ja sitten lisäksi etuolkapää saa hyvin paljon rasitusta ihan rinnan punnerusliikkeistä, kuten muun muassa penkkipunneruksesta. Sitten olkapään sivulohko, se on ehkä tällainen niin kuin näyttävyydeltään tärkein näistä, eli jos on hyvin kehittynyt ja pyöreä se sivulohko, niin silloin olkapäät ylipäätänsä näyttää sellaiselta hienolta edestä katsottuna. Ja niissä on sellainen hieno pyöreys. Sivulohkojen treenauksessa on käytännössä jo mentävä sitten eristäviin liikkeisiin, eli käytännössä vipunostot sivulle käsipainoilla tai taljassa. Voidaan myös ehkä tehdä pystysoutuja, mutta ne voi olla monille vähän niin kuin riskaabeleja liikkeitä, eli se voi olla parempi lähtökohta ihan vaan pysytellä niissä vipunostoissa sivulle. Sitten tämä takalohko, olkapään takalohko, eli takaolkapäät, on hyvin usein unohdettu osa tästä hartiakompleksista. Ja se on myös siinä mielessä vähän harmi, että se unohdetaan treenata, koska se myös kehittyy ehkä pikkasen heikommin kuin nämä kaksi muuta lohkoa. Ja sen takia siihen nimenomaan pitäisi erityisesti kiinnittää huomiota. Ja takaolkapäille on totta kai myös omat eristävät liikkeet, eli vipunostot taakse tehdään kulmassa. Ja niitä on ihan hyvä tehdä opetellakseen se takaolkapäiden niin kuin aktivoinnin. Mutta ne kaikkein oikeastaan tuloksekkaimmat perusliikkeet takaolkapäille on käytännössä tällaiset niin kuin suoraan edestä kohti naamaa tulevat takaolkapääsoudut kautta takaolkapäävedot, joita voidaan ehkä parhaiten tehdä ristikkäistaljassa tai jopa ylätaljassa. Eli jos tehdään vain yhtä liikettä takaolkapäälle, niin mielellään sitten takaolkapääsoutuja, ja jos kahta, niin sitten voidaan myös lisätä sinne niitä vipunostoja. Yksi asia, mikä pitäisi muistaa aina ennen olkapäätreeniä, on kiertää kalvosinten lämmittely. Eli kaikissa raskaissa olkapää, varsinkin punnerusliikkeissä, kiertää kalvosimet joutuu aika koville, ja sitten jos niitä ei ole kunnolla lämmitelty ennen sitä, niin sitten myös loukkaantumisriski saattaa olla jonkinmoinen. Kiertäkalvosimet voi lämmitellä aika monella erilaisella liikkeellä. Näitä voi tehdä kuminauhoilla tai taljassa tai käsipainoilla, niin kuin meillä tässä nyt tehdään. Eli ihan perussetti on vetää tällainen ulkokierto käsipainoilla. Niin kuin Petteri tässä näyttää seisten tehdyn version. Ihan pienet käsipainot, ei missään nimessä mitään kauhean isoa kuormaa siihen. Tuollaista rauhallista liikettä, jossa nimenomaan tehdään ulkokierto. Ja tässä kannattaa mielellään tehdä vähän enemmänkin toistoja. Sellainen minimissään 10 ja jopa 20. Sitten on myös mahdollista tehdä tämä vastaliike, eli sisäkierto vaikka taljassa, mutta melkein tärkeintä on nimenomaan saada nuo ulkokiertäjät lämmiteltyä, koska ne on yleensä se heikoin lenkki siellä. Ja vasta kun
tämä ulkokiertäjien ja mahdollisesti sisäkiertäjien lämmittely on tehty, niin sitten vasta näiden varsinaisten olkapääliikkeiden pariin. Sitten olkapäätreenin varsinaiset tällaiset treeniliikkeet eikä lämmittelyliikkeet, niin kannattaisi aloittaa sillä isoimmalla perusliikkeellä, mikä olkapäiden tapauksessa on kyllä mun mielestä aina pystypunnerus. Pystypunnerusta voidaan tehdä kaiken näköisillä eri apparatuksilla, siis laitteilla, tai sitten voidaan tehdä vapaalla tangolla tai käsipainoilla, niin kuin tässä Petteri nyt näyttää. Ja ihan hyvä vaihtoehto on nimenomaan tehdä tämä selkä nojallisella penkillä. Tässä ei nyt sinänsä mitään ihmeellisyyksiä tässä suorituksessa ole, lähinnä se, että ylhäällä niitä painoja ei kannata kolisuttaa yhteen ja alhaalla kannattaisi laskea vähintään korvien tasolle, et ei sellaista mitään viiden sentin nylkytystä siellä yläasennossa, mitä harvittava usein näkee salella tehtävän. Ja tässä liikkeessä voidaan tehdä jopa aika lyhyitäkin sarjoja, tämä on hyvä voimaliikekin. Ja tämä nimenomaan kohdistuu ensisijaisesti etuolkapäihin, mutta lisäksi ottaa myös sivuolkapäihin ja ojentajiin. Sivuolkapäiden harjoittelussa tämä yksinkertaisin perusliike itse asiassa on eristävä liike. Eli ihan yksinkertaisesti vipunostot sivulle. Tätä voidaan tehdä joko taljassa jollain hienolla koneella, jos sellainen sattuu olemaan, tai sitten ihan käsipainoilla. Ja liikkeen voi toki myös suorittaa istuen, mutta seisten tehty versio lienee yleisempi. Tässä on muutama olennainen pointti suoritustekniikassa, eli muun muassa se, että liike pitäisi lähteä nimenomaan kyynärpäitä nostamalla, ei ranteita nostamalla. Jos lähdetään ranteita nostamaan, niin silloin se herkästi siirtyy etuolkapäälle se rasitus. Kun taas jos kyynärpäitä nostetaan, niin se menee sinne niin kuin pitäisikin, eli sivuolkapäälle. Ja tässä toki voidaan käyttää huomattavan isojakin painoja, jos ruvetaan heilumaan kunnolla, mutta sitä nyt en lähtisi suosittelemaan muille kuin ehkä erittäin kokeneille treenaajille, jotka tietää mitä tekee. Mutta tämä on sellainen hyvä liike siinä mielessä, että jos tietää mitä tekee, niin silloin voidaan tehdä raskastakin sarjaa, mutta sitten ehkä vähemmän treenanneille on turvallisempaa pitää se toistoskaala jossain 8-10 yläpuolella ja sitten pumppailla vähän puhtaammalla tuntumalla, kunnes siitä liikkeestä pääsee hyvin selville. Takaolkapäille tällainen ihan ylivertainen perusmassaliiketyyppi on takaolkapääsoudut kautta vedot. Ja nämä on toisilleen sellaisia vaihtelukelpoisia liikkeitä. Pointtina on lähinnä se, että otetaan mielellään vaikka ylä- tai ristikkäistaljassa tanko, mielellään melko leveä sellainen, tai sitten vaikka köysi, ja vedetään sitä ylhäältä suoraan oikeastaan niin kuin kasvoja kohti. Ja tässä, niin kuin Petteri näyttää, niin siinä kannattaa pikkasen kenties nojata takaviistoon, varsinkin jos on paljon painoa, jotta siinä pysyy tasapaino. Mutta nimenomaan se veto tulee kohti kasvoja, ei esimerkiksi rintaan niinkään, vaan kohti kasvoja. Kannattaa ehkä nenää ja leukaa vähän varoa siinä, mutta tuollainen kontrolloitu liike, jossa työskentelee ensisijaisesti takaolkapäät, lisäksi siinä tulee oikeastaan yläselkää jonkin verran mukaan ja sitten myös tietysti hauisporkkuakseli ihan vaan avustavana. Vaihtoehtoisesti tämän liikkeen voi tosiaan tehdä myös köydellä, jolloin liikkeen nimi on ehkä teknisesti ottaen sitten takaolkapään veto, eikä niinkään takaolkapään soutu, mutta täysin samoja lihaksia tässä työstetään. Takaolkapääsoutujen lisäksi, jos koetaan, että takaolkapäät tarvii vähän lisää ärsykettä, niin sitten niille voidaan tehdä myös eristävää liikettä, eli vipunostoja taakse, kuten tässä Petter tekee tuollain seisten ja kroppakulmassa. Tässä
Myös pitäisi nimenomaan liikkeen lähteä kyynärpäitä nostamalla. Ja mielellään ei hirveän paljon lapoja supistettaisi. Väkisinkin ne jonkin verran siellä liikkuu, mutta ensisijaisesti pitäisi yrittää olkapäällä tekemään toi liike. Ok, tässä on nyt käsitelty olkapäiden treenaus, eli erikseen etuolkapäälle pystypunnerusta, sitten takaolkapäälle takaolkapääsoutua sekä mahdollisesti vipunostoja ja sivuolkapäälle vipunostoja sivulle. Unohtamatta tietenkään sitten sitä, että ennen näitä kaikkia pitäisi mielellään lämmitellä kiertää kalvosimet kunnolla.